Täälläpä olisi tämmönen uusi saunakärry. Nyt videon kuvaushetkellä olisi myynnissäkin. Alustan koko 3,5 metriä kertaa 1,8 metriä leveyttä. Katon leveys noin 2,5 metriä. Korkeutta taisi olla semmonen 3 vai 3,5, jos ei ihan väärin muista. Jompikumpi, voin tarkistaa. Paino tulee olemaan siellä vähän vajaa 1500 kiloa. Ei ole rekisteröity, mutta on rekisteröitävissä. Eli löytyy kaikki dokumentit ja vaaditut varusteet. Jarrullinen alusta siis kyseessä. Tällä hetkellä myyntihinta olisi 8 990. Käytännössä käyttämätön. Pari kertaa sitä on lämmäytetty. On todettu, että lämpö riittää ja ilmanvaihto toimii. On tosiaan tommonen uusi ratkaisu, eli tämmönen lisäterassi, mikä sitten nousee kuljetuksen ajaksi pystyyn tuohon lasien eteen. Ja terassilaseilla on toteutettu toi takaseinä. Ja näähän aukeaa tästä näppärästi sivulle, jolloin tulee mukava kulkuaukko. Kiva katsella maisemia. Ehkä ei nyt tässä ole parhaat maisemat, kun on työmaat kesken, mutta kuitenkin löytyy akkusähköt. Mahtuu myös polttopuita vähän tonne penkin kannen alle. Tommoset simppelit valot. Jos tuonne ulkopuolelle haluaa valoa, niin tuolta nurkasta on aika helppo viedä piuhaa ulos ja saada sitten vaikka jonkunlainen ledinauha tuohon räystään alle. Lasiovi saunaa. Saunassa 2,1 metriä laudetta. Näin päin leveyttä on noin 1,70 m, vähän vajaa, taisi olla pari senttiä vaille. 60 senttiä syvä ylälaude, eli mahtuu mukavasti istuskelemaan. 40 alalaude. Kiuas, vesisäiliö, piippupaketti, lämpösuojat. Lattiassa on kaato tonne vesikouruun, josta on sitten 75 mm viemärilähtö ja lattia on käsitelty tuollaisella mustalla lattiaöljyllä. Tosiaan seinät on saunasuojalla ja lauteet laudesuojalla sitten käsitelty, tai laudevaha mikä se oli. Löytyy selkänoja, eli täysin kylpykunnossa sisäpuolelta. Iso tommonen maisemaikkuna, 1,60 m on karmin pituus, eli siitä kattelee jo ihan kivasti maisemia. Tässä niin sanotun terassin kautta pukuhuoneen puolella on terassilauta. Ei ole käsitelty vielä millään. Käytännössä ensi kesänä, kun se on siinä kuivahtanut vähän aikaa, niin nämä voi käsitellä sitten halutessa. Tähän on helppo heittää vaikka semmonen joku terassimaton palanen. Tämän näköinen kokonaisuus. Kohtuu mukavan kokoiset räystäät on saatu aikaan. Koppi on vähän pienempi kuin ne isoimmat kärryt. Tommonen 25 senttiä, melkein 30 senttiä on räystästä tuolla joka puolella. Ja tosiaan tarvittaessa onnistuu rekisteröintihoitoa, mutta se onnistuu toki myös asiakkaalla itselläsi. Yksittäishyväksyntä ja sen jälkeen rekisteröinti sitten omiin nimiin. Rakenteet on tuttua aiemmista videoista, jos on katsonut, eli siellä seinissä ja katossa on tässä 30 mm Finfoami PIR-eriste. Lattia ei ole eristetty, siellä on se 28 mm ponttilauta ja sitten siellä on se ilmanrako lattian alla. Ja tämmöisessä tilassa, mikä lämmitetään sen pari tuntia, niin sillä lattian eristämisellä ei käytännön merkitystä ole. Ja tällä rakenteella se saadaan mahdollisimman hyvin tuulettuvaksi sitten se lattia, niin se ei pääse sieltä kostumaan sitten turhia. Joten ei muuta kuin jos kiinnostaa, niin paljusi.fi, ota yhteyttä ja aletaan tekemään kauppaa tämmöisestä kylpyvalmista kärrystä. Kiitos!